Joo, eli tässä olisi tämmönen akkuparakone ja tää on 24 volttinen. Minä kerron tästä teille pari asiaa, mikä on hyvä huomioida tässä käyttöönottamassa. Eli ensimmäisenä kannattaa katsoa tää akun virran taso tai paljon siinä on virtaa. Ja tietenkin tää paikalleen laittaminen on tärkeää, että näin lähtee pois. Ja näistä painamalla siis ja ihan näin työntämällä paikalle. Se on valmiina käyttöön. No niin, eli nyt minä kerron teille vähän näistä valinnoista, eli näistä, miten tämä otetaan käyttöön. Eli tästä, kun painetaan näin tänne, pystyy poraamaan eteenpäin. Ja sitten kun se painetaan tänne, niin taaksepäin pystyy poraamaan. Ja sitten kun se laitetaan tähän keskelle, niin se menee lukkoon. Sillä se niin silloin poraa. Ja sitten niin täällä päällä on tää nopeudensäätö, eli ykkösellä niin kuin näkyy tuosta. Se poraa hitaammin. Ja sitten kun se laitetaan kakkoselle, niin se on nopeampi. Sitten tässä on seuraavana tää, että minkä valitsitko poraamisen, ruuvin laittamisen vai tuo iskuporaamisen. Eli tää on poraaminen. Eli sillä voi niinku porata vaikka reikeä näin. Ja sitten tässä kääntämällä saa tämän toisen. Eli siinä on ruuvaaminen, eli voit ruuvata ruuveja näin. Ja sitten kolmantena tässä on tää iskuporaaminen. Eli vaikka betoniseiniä ja tämmöstä. Ja sitten täällä on vielä tää momentti valitsin, eli tässä on 2-24. Eli 24 on silloin eniten vääntöä. Ja sitten kakkosella taas on vähiten. Näin. Ja sitten tosissaan tuo momentti se ei tuossa poraamisessa, se ei anna, sillä momentilla ei ole mitään väliä, eikä tässä iskuporaamissa, mutta tässä ruuvaamisessa sillä on väliä. Eli kakkosella se antaa tuossa periksi ja sitten täällä käännetään tänne ihan 24, silloin se on paljon jäykempi. No niin, eli nyt me opetan laittamaan tää ruuvauskärje tähän istukkaan. Eli tää istukka aukeaa pyörittämällä tätä. Näin. Ja sit kun se mahtuu se terää tuonne, sit pyöritetään vaan tätä toiseen suuntaan näin. Tai vastakkaiseen suuntaan mihin auki, sit se on helppo. Sit vaan vetän tää tiukalle näin. Ja sehän on sitten valmis niinku ihan ruuvattavaksi. Näin. No niin, eli nyt otetaan tämmönen tähän avuksi. Eli tää on ihan hyvä, jos tarvii johonkin tarkkaa tai joutuu pitämään kiinni. Eli tää aukeaa näin. Pidetään kiinni ja pyöritetään. Nää vetään tällaisen erilleen ja sitten se laitetaan tuohon, tuossa on semmoset lovet ja sitten pyöritetään vaan vastakkaiseen suuntaan. Näin ja sitten tää on apuna hyvä, jos tarvii porata. Näin. No niin, eli nyt laitetaan tuo akku lataukseen. Se on työpäivän päätteeksi ihan hyvä, eli laitetaan laturi täältä kotelusta näin. Tää akkuhan lähti irti tosissaan, painetaan noista ja vedetään. Ja menee ihan tähän näin ja tänne syttyy punainen valo, eli se tarkoittaa, että se latautuu. Ja sit jos siinä niin palaa tommonen punaisen ja vihreä vilkkuva valo, niin se tarkoittaa, että akku on rikki. Jos siinä palaa vihreä valo, se tarkoittaa, että se on täynnä. Jos siinä vilkkuu punainen, niin se tarkoittaa, että se akku on liian kuuma, mikä voi olla käytön jälkeen ihan mahdollista, että se jäähyttää sitä. Ja sitten niin se punainen valo tarkoittaa sitä, että se latautuu niin kuin nyt näyttää. Ja tuolla näkyy vielä paljon, siinä on virta. Siinä on jo virta jonkun.